Au! Au! 996, 997. 998, 999 ja 1000. Lisää tuuheutta. Sinäkö siellä, Ken? Ken, vau, tukkasi, se on kiva. Ken! Eksyitkö? Minun kotihan on ihan tuossa. Tuo kampaus tosi hieno. Olisipa omanikin noin villi. Eikä tässä vielä kaikki. Katsokaa! Uusia tyylejä kokeillessa pitää olla rohkea. Ja tällä kertaa Ken oli tosi rohkea. Siis melkein uhkarohkea. Ei se niin kamala ole. Kunhan se vain löytää muotonsa. Nyt salonkiin. Se on upea. Ja nyt sitten treffeille. Totta kai. Ai hän, siis Barbie. Uusi ilme kelpaisi minullekin. Nyt salonkiin! 1. Au! 2. Au! Montako kertaa sinä teet tuon? Suunnilleen 1000 varmaan. 3. Au!